No nyt on tämä harjoituskausi otettu korkean paikan harjoittelu mukaan, että tulee 3 kuukauden settiä korkealla ja sitä seurataan yhdessä kihun ja olympiakomitean kanssa ja tehdään se niin kuin viimeisen päälle ja sitä kautta saadaan sitten hyvät lähtökohdat ensi kesän kilpailukauteen ja se on niin kuin sen päivittäisen tekemisen laadun nostaminen on totta kai se joka päivänä projekti ja se vie aika paljon vuosia kun kestävyyslajista kysyy, että niitä kun tulee ehjiä harjoitusta talvia tulee monta, niin toivottavasti Tokiossa jo on sitten semmoinen isku, että pystyy taistelemaan ihan hyvistä sijoista. Mä tosiaan viime vuonna vaihdoin valmentajaa, että nyt on niin käytännössä yksi talvi uuden valmentajan kanssa takana, tai yksi kausi uuden valmentajan kanssa takana ja edelleen. Vähän haetaan niitä niin kuin enemmän silleen juoksumetrejä alle, että vähän vähennetään suunnistusta ja panostetaan siihen nopeeseen juoksuun ja toivottavasti sitä kautta saadaan niitä myös niitä kilpailuvauhteja sitten mahdollisimman tutuksi ja vietyä myös tonne vitosen alimatkoja eteenpäin.